Jatkamme nyt navigoinnilla. Jos sinulla on käytössä suurikokoinen näppäimistö, missä on erillinen numpad, voit helpottaa navigointia sillä. Aloitamme numerolla 5. Tällä vaihdamme tämän perspektiivinäkymän ja ortograafisen näkymän välillä. Näemme tässä, että perspektiivinäkymässä se, mikä on isompi, se koetaan lähempänä ja mikä on pienempi, koetaan kauempana. Ortograafisessa näkymässä kaikki näkyy tasan yhtä suurena. Näppäimillä 4 ja 6 voimme kiertää näiden kohteiden ympärillä. 8 ja 2 taas auttaa meidät liikkumaan ylös ja alaspäin. Ja vielä kohteena ja kohde on vielä keskitettynä. Seitsemän näyttää näkymän ylhäältä. Ykkönen edestäpäin ja kolmonen sivusta. Jos haluamme kohdistaa näkymän esimerkiksi apinaan, valitsemme sen ja valitsemme pisteen. Plussa ja miinus zoomaa sisään ja ulos. Kun pidämme shiftin pohjassa, voimme liikkua sivusuunnassa ja kameran katse kuitenkin suunnattuna koko ajan eteenpäin. Jos emme pidä shiftiä pohjassa, kierrämme tämän objektin ympärillä. Shift pohjassa voimme myöskin liikuttaa tätä tasoa ylös alaspäin.